Oikein hyvää päivää katsojat, Roni Gamer tässä näin ja tervetuloa seuraamaan, kun Roni vetää vartijoita turpaan. Teisti, mä menin sua kerran jo turpaan ja mä tiedän, että sulta ei saa mitään. Joten kysymys kuuluu, että minkä ihmeen takia mä sitten vedin sua turpaan, että mä voin aloittaa alusta. Eli tää on siis se juttu, eli mä aina aloitan alusta ja yritän vetää jotain uutta vartijaa turpaan. Ja tällä hetkellä vartijat nimeltä Teisti, Redford ja Raphael on ilmeisesti satavarmoja siitä, että enillä ei ole oranssia kiitä. Mutta tää on ilmeisesti tää taktiikka, että mä pyörin täällä näin ja yritän etsiä yksin olevaa vartijaa, joka ei seisoo jossain kameran edessä, ja yritän vetää sitä dukkuun. Jos sen pystyy vetämään, niin sitten mä herään uudestaan tähän päivään ja koitan vetää uudestaan dukkuun. Että kiinnostavaa, todella kiinnostavaa, katsottavaa. Liam. No, kokeillaan vielä Liamia. Koska tää päivä kuitenkin on tässä venynyt jonkin aikaa. Joo, niin mä vihreäkin ei. Quit, I'm sure. Play again. Eli Liam, Teisti, Redford ja ehkä Raphael. Max. Suoma haluaisi vetää dunkku. Ui, nyt Max tuli tänne. En tarvitse pärjätä tätä vastaan itseasiassa. Ei kun... Keltainen kii. Se taisi olla väärä. Eli... Mikäs tuo viime minuutti oli? Max. Max. Joo. Katsotaan, että se nyt ei sovi vaan keltainen. Hups, noin. Mä lainaan sulta Max tota avainta. Niin tosiaan sillä ei pääse tästä ilmeisesti läpi. Ei pääse. Joo. Max on pois listalta. Tuo on muuten hyvä taktiikka, että mulla on täältä tavaraa, niin ne tulee tänne sisään hakemaan niitä. Teisti. Teisti. Onks sun pakko taas pölliä multa kaikki kamat? MD. Okei. Okay. Toi ei näytä hyvältä idea. Jaden. Jaden. Sulla on huonot tweetit. Rekt. Oranssiki! Nyt mietin, Roni. Miten... Vitsi, jos mä en muista, mitä tää tehdään. Please on näin. Nothing happens. Mitä tossa piti tehdä? Näin vai? Joo. Oi, nyt pitää katsoa tuota samaan aikaan. Okei, okay, Jaden on siis... Laitan tonne ylös varmuuden vuoksi, jos mä tästä en selviä. Jauden! Jauden on se, ketä pitää vetää dunkku. Joo. Ja sit meidän pitää katsoa. Keymold. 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 Plastic key. Mitä tarvitaan plastic keyhin vielä? Molten plastikia. Herran jästäs, mä unohdin kokonaan tommosen. Me tarvitaan toothpaste kampa. Please ole toothpaste kampa. Please, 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 please. Kampa. Sitten vielä, mitä me pitäisi ottaa? Toothbrush, korjaan, ei toothpaste. Toothbrush, toothbrush. Toothbrush! Sitten nopee. No, no ja toi. Mitä se nyt tehtiin? Kampa. Ah, niin joo, sai laittaa jommankumman. Voi vitsi, jos tää kusee nyt tän takia, että mä sähällän tässä. Kun viimeistä päivää. Key mold ja plastic. Ai niin mä oisin voinut antaa tolle. Joo. Älä. Huhuh. Ja jos nyt mun huone tarkastetaan, niin mä alan itkeä. Jos nyt mun huone tarkastetaan, niin mä alan itkemään. Suorassa lähetyksessä mä alan itkemään. Oh, no niin. Meillä on siis kaikki, mitä me tarvitaan, että me katsotaan täältä. Lähetään täältä peneen. Ei muuta kuin... Musta... Oh, heitä. Ei heitä tuota pois. Musta tuntuu, että... Mä jatkan kuvaamista sitten, kun mä oon nukkunut yhden yön. Ja me voidaan sitten katsoa tarkemmin, että päästämme tätä pois. Eli samaan aikaan saadaan tommonen vartijoiden turpaanveto mättö sekä toi karkuyritys samaan videoon. Miettikää sitä. Kyllä nyt Roni jaksaa panostaa. Niin kuin mä sanoin, niin mä haluan tehdä videot, jotka on semmosia, että te voitte nauttia niistä todellakin, että ei ole vaan silleen, että laita kuvaamaan ja lopeta kuvaamisen, vaan että siinä on jotain sellaista, mistä te myös nautitte. Mutta joo! Ja no niin, nyt ollaan lähdössä karkuun. Kohta puoliin. Kautaan tuleeko tässä taas välissä joku Kenan Tobias. Musta tuntuu, että mulla ei ole kertaakaan, paitsi kerran. Kerran joo on tarkistettu mun selli. Muuten ei oo käynyt kertaakaan, joten
En tiedä, onko käynyt hyvä check vai ei. Anyway, mulla ei ole mitään hajua, mitä tuolla ylhäällä odottaa, joten tästä tulee todella mielenkiintoista. Laitetaan noin tosta noin. Ja laitetaan ne tohon noin. Sitten tohon. Laitetaan kamat valmiiksi tästä meille mukaan. Noin, kaksi noita. Ja toi. Tuleeko toi valittaa, että meillä on noin tossa? Ei. Okei. Oho, mun inventory on full. Hups. Laitetaan toi vaikka pois. Onneksi kun on tossa inventorissa, niin silloin ei ole hätää. Noin. Sitten päästään tästä. Sitten ladder up. Joo. Sitten ropeil tästä yli. Sitten tästä kaivetaan. Pitääkö muistaa? Toi on muuten ihan varmasti tässä kohtaa on kivi. Ihan varmasti tässä kohtaa on kivi. Siis se on niinku 110% varma juttu. Noin. Mitä, tarvitsetko se on roppia vai? Miks mä en päässyt siitä? Oh fuck. Nooo! Miks mä en päässyt siitä ali? Oliko siinä kohtaa just se kivi? Okei, ehkä mun pitää liikkua siellä. Siellä sitten vähän parempaan paikkaan tai jotain. No mä mietin. No niin, karkuun numero 2. Saa nähdä miten menee nyt. Ainakin mä nyt tiedän se, että älä mene suoraan siitä, kun mä mietin just... Ei vitsi, mun huone tarkistetaan. No way, oho mä painan väärää ruutua. Hups. Toi sai säilyä. Toi pois. Joo. Ja toi pois. Toivottavasti ne nyt tarkista saman tien. Anteeksi, mä olin pois. Mä oon täällä taas. Hihihi. Vitsi, jos tää nyt feilaa sen takia, että mun huone tarkistetaan vielä ennen kuin mennään nukkumaan. Muuten mä itken. No ei näytä olevan homman nimi se. Heitetään vähän pois tavaraa. Otetaan tosta noin peitot. Noin. Ja sitten mennään. Ottaa tosta toi ja toi. Heitään toi alta pois. Noin, kivetään ylös. Käytetään sitä avainta. Sitten voitais tivuttaa toi avaitsis tähän näin. Jotta tosta ruokaa nimittäin. Me otetaan kaivaa kuitenkin aika paljon. Noin. Katsotaan, mihin täältä pääsee. Käydään tällä kertaa läpi vähän tarkemmin tätä näin. Pääseekö tosta niinku alas? Aha. Okei, ei tarvi roppia. Onkohan tää hyvä paikka? Voi olla. Voi vitsit! Joo. Mun huone tarkistettiin ja sen takia mä hävisin. Voi läski Mooses! Joo, kokeillaan uudestaan. No niin, yritys numero 3 ja meidän nimeä ei ole mainittu, joten me ollaan valmiita tarkkaamaan tällä kertaa niin, että meidän huone ei tullut tarkistamaan. Loistavaa. Saadaan, mitä tää menee. Mä en oikein ole varma, että miten pääsee sinne maan alle. Tarviiko siihen rouppia vai ei? Koska sitten jos mä en ota rouppia, niin mä voin jättää se ottamat mukaan, joka on hyvä juttu. Mä vähän veikkaan, että siinä ei tarvi rouppia, joten ei oteta sitä mukaan. Tällä kertaa kuitenkin mä otin vielä varmuuden vuoksi kaikki kamat tonne välitilaan. Oota, että toi menee tosta. Noin. Sit vaan. Noin. Ja noin. Sit vaan. Noin. Sitten otetaan toi. Hypätään tosta ylös. Mennään tähän näin. Tiputetaan toi tohon noin. Otetaan tosta toi. Kaikki tästä mukaan vaan. Kaikki mukaan! Ei, näin mä otan kaikkea mukaan. No toi on huonompaa screwdriveria tarvitse, sitä ei tarvita mihinkään. Joo, pitää varata tuota valoa. Kuka haluaisi mennä tonne vielä ylöspäin? No ehkä se on osa jotain pakosun. Mikä tää on? Your inventory is full. Nyt mä en saa tietää mikä se on. Mutta joo, kaivotaan. Oi vitsi, pitäis mun tiputtaa tänne jotain, näin mä. Dig a hole. Sori, mua jännittää sarjasti, mä en pysty puhua. Noin. Sitten hypätään. Mitä mä tän tiputan? Mä tiputan tohon. Eiku syö se. Noin. Sitten otetaan toi mukaan ja hypätään tonne. Sitten heitetään toi paa. Noin, hyvä. Sitten.
You need, okei. No. Noin. Onks nyt hyvä? Noni, saa nähdä mitä tästä tulee. Joo. Joo, eteenpäin. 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 Et oo tosissas. Minkä takia mä menin taas siihen kulmaan? Tiputetaan toi. Miks mä voin tiputtaa sitä? Niin mä en pysty porakkaa tuota. Ah, näin mä pystyn. Come on. Come on. Oi vitsit, mä en varmaan pääse, kun mun fatigue alkaa olla aika korkee. Toi on 40 prossas. Paljon siinä on? 28. Kato, tuolla on niinku täyteen laitettu kiviä toi koko himputin juttu tossa noin. En mä tiedä mitä tästä tulee. Ja sitten lapio. Your inventory is full. No aijaa. Miks mä voin tiputtaa tänne mihitään? No tiputetaan toi vaikka ihan sama. Sitten kaivataan. Ylöspäin. Joo. Oh, saa nähdä mitä tästä tulee. Uskallan mä jättää ton poran tohon noin. Toivottavasti. Okei, jos mä tiputan nää tähän näin. Noin, ja sit käy hakee sen poran tästä näin. Ja hyppään takas tonne noin. OI! Se olikin siinä! Yes, mä luulin, että siinä oli vielä toinen aita takana. Oh. Oh my god, mä pelkäsin niin paljon, mutta siinä ei alkaa mitään. Yes! Yes, oho. Mä en olisi jaksanut näin kertaakaan venää sitä koko himputin juttua, että päästään siihen tilanteeseen, että voidaan kadota Shankton. Sut on rektattu. Mitä tää on? Jotain bonusmappeja. No niin, voidaan vielä ottaa nopeasti tää Jungle Compound Continue, laitetaan nimeksi Ernesti. Ja mun mielestä ei voi laittaa capsille. Kokeillaan vielä Ernesti. Ja continue. Ja start game. Aika vähän porukkaa. Se tarkoittaa sitä, että poliisit ei niin helposti ainakaan hermostu, mutta täällä on kaksi henkilöä samassa. Mä katsotaan, että tosiaan tehdään se your minions. You have to do a trace of it before you even return to the... Joo, okei. Okay. Selvä juttu. Ja meillä on ihan peruskamat. Okei, okay, mä en halua katsoa. Mä en halua saman tien aloittaa Steptoe. Me ollaan nyt parhaat kavereit. Mwah! Se oli aamusuukko. Ja meillä on 10 dollaria, ja täällä ei ole. Okei, okay. Okei, okay. Joo joo. Okei, okay, me pitää katsoa tohon suuntaan, jännä. Ehkä voin tehdä ton, jos se on sen huoneessa, tosta niinku sen boksis kautta. Steptoe, etkä sä ottanut siltä, et toi. No siinä vaiheessa, mä en kyllä vedä sitä dunkkuu, koska se on huonoin idea vetää niinku omaa huoneenlaista. Turpaan, noin. Sitten pelataan. Tässä on kyllä tosi vähän porukkaa. Hyvä juttu. No nyt mun tarvitsisi katsoa, että mitä noilla on sanottavaa. Täällä on punttisali. Tossa on aita. Punaisella avaimella pääsee tuohon väliin. Tuo menee auto. Tässä on aika hieno ruokala kieltämättä. Ja tässä on mail room. Täällä on joku tämmönen duuni. Täällä on tämmönen duuni. Mailman, library, laundries, hater. Mailman on varmaan paras Clark. Okei, okay, Clarkia pitää siis häiritä. Joo, sitten toi on joku gardening tools. Tästä voidaan katsoa, että miten päästä tätä pakoon. Mä voisin itse asiassa käyttää tätä tällä kertaa. Täältä saadaan intelligenssiä, täällä on sängyt. Täällä näin on edelleen tää aita. Pääsisiköhän mä niin helpolla taktiikalla, mutta siinä valkoisen avain menisin tosta vaan läpi silleen. Moro. Täällä on generaattori. Generaattori on täällä. Tuolla on vessa. Täällä on lisää sellei. Mitä näästö? Ei täällä näin paljon, jos on porukkaa. Outoa. Foilia tarvitaan varmaan, paitsi että mä en pääse tosta aidasta läpi. Joo, ja tää on sähköaitaa. Selvä juttu. Gardening job. Joo, mulla on semmonen duuni. Ja tää on joku random huone. Mitähän täällä edes tehdään? Tää vaan on. Ja täällä ei ole tosiaan mitään. Minä piilo. Tau! Se löysi mut. Ja mut ammuttiin, koska mulla oli failia. Eli täällä tulee ammutuksi 110% todennäköisyydellä. Selvä juttu, tää on mun homma nyt. Tää on joku garden juttu täältä. Noin. I take a hoe. Mitähän mun pitäis ottaa jotain tällaisia? Ei, noita. Tää on niin huono duuni, että mä en ollut kyllä edes varmaan tehdä tätä hirveän kauan. Mutta joo, ei muuta kuin laittakaa
kommentteihin vinkkejä, että miten ihmeessä pääsetään pakoon. Mä luen ne ja sitten päätän, että mikä on mun taktiikka. Jos ei, niin mä luen nää tästä näin tuosta tipseistä. Ja sitten meille selviää, että miten täältä on tarkoitus päästä pakoon. Mihin mulla on mennyt $1? Outoa. Tuliko se siitä, että mä jäin kiinni tai jotain? Katsotaan vielä nopeasti, että mitä toi ensimmäinen vinkki. Jos mä saan tarpeeksi rahaa tosta mun duunista, niin mä voin katsoa sen ekan vinkin. Joka voi teillekin sitten aukaista jotain ideoita. Noin. Job kuota 24. Et totta siis. Toi maksaa 25 ja mulla on 24. Niinpä niin taas joo. No mutta joo. Mun nimi on Rani Gamer. Muistakaa tykätä jotain kommentoida. Laittakaa likeja, koska mä pääsin pakoon vankilasta. Mun mielestä se on aika hyvä suoritus. Kovin moni ei pääse joka päivä vankilasta pakoon. Mehän seuraavassa videossa. Se on moro.